Tällä kertaa valmistamme pyhäinpäivän kunniaksi Halloween-yllätyskakun. Tämä upea yllätyskakku vie herkuttelijan jännittäville makumatkoille. Sekoita keskenään vehnäjauho, leivinjauhe ja vaniljasokeri. Vaahdota sokeria voi. Lisää kananmunat yksitellen sekä sitruunan kuoriraaste. Lisää kuivat aineet vuorotellen sitruunamehun kanssa. Ota taikinasta 1/3 ja sekoita siihen kaakaojauhe ja musta elintarvikeväri. Puolita jäljelle jäänyt taikina, lisää toiseen osaan oranssi ja toiseen liila elintarvikeväri. Kannattaa käyttää niin sanottuja vastavärejä, jolloin väriä ei tarvitse niin paljon. Voitele vuoka. Nosta siihen kerroksittain taikinat. Ensin musta, sitten liila ja viimeisenä oranssi. Sekoita taikinoita keskenään tikun avulla. Paista noin 45–60 minuuttia. Kakku on kypsä, kun hammastikkuun ei jää taikinaa. Kumaa kakku hieman jäähtyneenä. Sekoita tomusokeria, sitruunamehu tai vesi. Lisää nestettä vähitellen, kunnes koostumus on paksun juoksevaa. Värjää joka värillä 1/3 kuorrutteesta. Valuta väri kerrallaan lusikalla raidoiksi kakun päälle. Halutessasi voit koristella kakkua vielä koristerakeilla.